Mieti, kumman sä ottaisit mieluummin silleen, että saisi vaikka 3 000 nyt tässä kuussa rahaa, tai sitten vaikka 500 tässä kuussa, mutta silleen, että se tulisi kaikkina tulevinakin kuukausina ihan itsestään, niin totta kai se 500 mieluummin, koska se olisi passiivista tuloa. Eli sellaista, mikä tarvii tehdä vain kerran, ja sitten se vaan toistuu ihan itsestään silleen, että vaikka käyttäisi aikansa ihan kaikkeen muuhun. Ja siinähän on vielä sitten se, että jos et sitten kaikki ne tulevat kuukaudet, tulevat työkuukaudet, sä voit käyttää vaikka uusien 500 niin kuin luomiseen, niin sit kun sulla on 2 sellaista tulovirtaa, niin sulla on niin kuin 1 000, ja sit kun sulla on vaikka 10 sellaista, niin sit sulla on niin kuin 5 000, ja sitten edelleen sulla on kaikki aika täysin vapaana, jos on oikeasti passiivista tuloa. Niin halusin tässä videolla puhua, niin kuin esittää ton idean, ja sitten, että miten se liittyy terveyteen. Että terveydessä ihan sama ajattelu, että meidän aivot on ohjelmoitu ottamaan se 3 000, kun oikeasti olisi järkevämpi ottaa se 5 000, jos se on passiivista. Ja siis ihan sama, vaikka se olisi miten pieni, vaikka se olisi paljon pienempi, niin kannattaa silti ottaa se passiivinen, koska se, kun sä otat sen vain kerran, sit saat sen aina uudestaan ja uudestaan, ja sit sä voit käyttää aikas mihin tahansa muuhun, taas niinku uusien hyvien juttujen luomiseen. Niin, että se voisi olla vaikka 1 euro. Mutta jos mä voisin saada niinku jokaista tuntia kohden niinku 1 euron tästä lähin sillä, että mä vaan nyt tekisin 1 jutun, ja sen takia mä saisin 1 euron joka tunti tai joka päivä, vaikka tästä lähin tai jotain, niin se olisi aika siistiä. Mutta terveydessä sama juttu, että meidät on ohjelmoitu valitsemaan se kertasumma tavallaan, koska sen saa niinku nyt heti. Ja, tai just niinku se, että anna tänne se mango tai silleen. Mutta terveydessäkin on niinku tavallaan sama passiivisen tuloajatus, että sä voit hankkia ionisaattorin. Se terveyshyöty, minkä sä saat siitä, että sä niin nyt maksat vaikka 20 jostain tosi hyvästä annoksesta jossain raw food kahvilassa tai jotain, niin sä saat siitä isommat terveyshyödyt kuin edes tosi kalliista ionisaattorista. Mutta sit kun sä hankit sen ionisaattorin, niin sä saat ne samat hyödyt aina vaan niin uudestaan ja uudestaan ilmaiseksi. Sillä, että sun ei tarvitse tehdä enää sen eteen mitään. Et joku voima-aamu on tosi hyvä, joo, mutta jotta saat ne hyödyt, niin sä joudut aina uudestaan menemään sinne voimailemaan. Mutta jos voisi olla semmoinen voima-aamu, että sä kävisit kerran sen tekemässä, ja sitten vaikka sä unohtaisit koko jutun, etkä edes muistaisi, että semmoinen oli olemassa, niin sä saisit joka päivä uudestaan ne samat hyödyt, vaikka sä käyttäisit sekä sun huomion, ajatukset, että ajan ihan muuhun. Ja siinä olisikin sitten se, että jos sä voisit tällaisia niin kuin tavallaan passiivista terveyttä tuottavia juttuja, jos voisit niitä, sä voisit saada lisää niitä, niin että niiden yhteisvaikutukset alkaisi olla tosi isot, mutta silti se ei edelleenkään veisi sulta niinku aikaa eikä mitään yhtään sen enempää. Niin toi on just se idea siinä niinku laatulifestyleissa ja siinä, että miten oikeasti kannattaa elää. Siis se että niinku voisi oikeasti unohtaa kaikki tämmöiset niinku aktiivista työtä vaativat jutut tai jatkuvaa uutta investointia vaativat jutut, kuten ravinto tai meditaatio tai voimaamalla. Ihan ensin hankkia ne tärkeimmät jutut. Mitkä kun sä oot kerran hankkinut, niin sen jälkeen sä saat sen hyödyn aina uudestaan ja uudestaan. Ja jonkun ionisaattorin hyöty, niin se on itse asiassa aika iso, mutta vaikka se olisi aika pieni, siis talvella se on tosi iso, kun täällä meidän muovikelmukämpissä ei hirveästi ole ikkunoita auki ja siellä on sähkölaitteita, jotka vie ne ionit siitä ilmasta ja sen takia tekee sitä ilmasta tosi väsyttävää. Vähän niin kuin joku föön-tuuli, kun on jossain, tai joku tämmöinen tuuli, mikä tuo positiivisia ioneita ja sen takia ihmiset sitten niin kuin tulee rikollisuutta enemmän ja kaikki se näkyy niin kuin tilastoissa heti. Mutta meillä on täällä jatkuva föön-tuuli täällä Suomessa niin kuin sisätiloissa, kun meillä on sähkölaitteita siellä. Eikä meillä ole niin kuin tarpeeksi huonekasveja tai suolakivilampuja tai jopa ihan ionisaattoreita. Mutta kuitenkin, esimerkiksi yhdellä kaverilla, jos puhutaan nyt niin kuin pienistä vaikutuksista, niin sillä on kristalleja sen toimistolla. Niin mä en tiedä, onko se niin kuin 0 vai onko se 1 vai onko se 10% vai mikä se on se positiivinen vaikutus vai vielä enemmän. Mutta se on ihan sama, koska se on tarvinnut investoida hankkia vain kerran ja mikä ikinä se hyöty on. Niin se tulee ihan itsestään. Ne on siellä ja ne näyttää hyvältä joka tapauksessa. Ne ei, niin kuin vie, ne ei edes rumena sitä paikkaa millään tavalla. Niin tollasia kannattaa tehdä. Se että jos mun pitäisi jostain maksaa niin kuin uudestaan ja uudestaan joko aikaa tai vaivaa tai rahaa, niin sit mun olisi hyvä olla vakuuttunut, että siitä on oikeasti hyötyä, että mä turhaan niin kuin investoin. Mutta se, että mä vaan kerran näen pikkusen vaivaa tai maksan pikkusen rahaa kerran jostain jutusta ja sen jälkeen mä vaan saan aina ne hyödyt. Mun ei tarvi uudestaan ja uudestaan maksaa siitä. Niin sellaisiin todella kannattaa investoida. Ja mitä niitä niinku on? Siinähän voi mennä vaikka miten pitkälle. Niitähän voi keksiä vaikka 10, ehkä jopa 100. Et voi hankkia just keräämiset veitset niin, että kun sä leikkaat appelsiineja, niin siitä ei niin paljon tuhoudukaan C-vitamiinia. Tai just kun leikkaat salattia, niin salatti ei lähde hapettua. Sekin on vaan kerta hankinta.
ja eikä niitä tarvitse erottaa eikä mitään. Et sekin on sinänsä ihan hyvä investointi, mutta sille ei ole kuitenkaan niin iso vaikutus, se on vaan silloin kun sä leikkaat. Mutta sitten just se, että missä sä nukut, niin se on niin kuin 8 tuntia passiivista terveyshyötyä joka päivä, joka yö. Ja myös kun vaikka makoilee siinä jonkun kaverin kanssa tai mitä vaan, niin siihen kannattaa panostaa. Eli just jotkut Vastra-lakanat olisi ihan huikea investointi. Vielä parempi olisi magneettipatja, mitä ei Suomessakaan oikein vielä hirveästi myydä. Semmoiset voimakkaat magneettipatjat, että minkä takia tarvitaan ionisaattoria? Että just sen takia, että me saataisiin korjattua sitä sisäilmaa siihen suuntaan, mitä se niin kuin ulkona parhaimmillaan on ja mitä meidän kuuluisi hengittää. Ja esimerkiksi Silver Clubilla, kun oli tarpeeksi hienot ionisaattorit aikanaan, niin vaikka siellä ei ollut happea kuin paljon ilmassa, että siellä ei tuuletus oikein pelannut, ei yksistä ollenkaan, niin silti jo pelkästään niille ionisaattoreilla siitä sai niin energisoivaa sitä ilmasta, että yleensä kun ihmiset tulee ulkoa sisälle, niin kaikki kokee sen, että energiat vähän laskee. Ja siihen ollaan aika lailla totuttukin. Siellä taas kaikki ihmettelee, että kun tulee ulkoilmasta tänne sisälle, niin tuntuu niin kuin energisoituisi. No koska siinä oli just niitä energisoivia ioneita siinä ilmassa. Niin sen takia siellä tuli niin huikeita keskusteluita. Ja tosiaan vaikka se olisi siis pieni se vaikutus, niin se kumuloitu, niin että sun joka sekunti on vähän parempi, sun joka idea on vähän parempi, sun joka keskustelu on vähän parempi. Niin voi olla, että 10 vuoden päästä elämä on mennyt aika eri suuntaan kuin se olisi mennyt, jos kaikki olisi ollut vähän huonompaa. Mutta kuitenkin niin samalla lailla kuin tuossa ionisaattorissa on selkeä perustelu, että miksi sitä tarvitaan tolle, niin samalla lailla just toi magneettijuttu, niin koko meidän evoluutiohistorian ajan, niin maan magneettikenttä on ollut tyyliin 100 kertaa voimakkaampi kuin nykyään ja vielä joku, mä nyt muista tarkkaan lukua, mutta oliko se nyt joitakin 100 vuosia sitten tyyliin tai 1000 vuotta sitten tai jotain. Kuitenkin ihan niin kuin hiljattain historiassa, niin se oli vielä joku 10 kertaa korkeampi tai jotain. Että oliko se tyyliin 4 gaussia oli se joku esihistoriallinen keskiarvo ja sitten se on ollut jotain 0, jotain ja sitten nyt se on joku 0,04 tai jotain tämmöistä. Että se on laskenut niin kuin tosi alas ja se on niin kuin testattu monta kertaa, että jos laitetaan ihminen tai eläin tai joku sellaiseen häkkiin, missä on niin kuin eliminoitu kaikki maankin magneettikentän vaikutukset ja tällaiset näin, niin siellä alkaa niin kuin tulla hulluksi nopeasti ja siis elämä ei vaan niin kuin kestä siellä. Ja astronautit, kun ne menee jonnekin vaikka kiertoradallekin tai jotain silleen, tai jonnekin avaruuteen silleen pois, ettei ole niin voimakkaasti enää maan magneettikentässä, niin luut ja kaikki haurastuu saman tien. No sitten vaan pisti magneettia sinne, niin ei enää ongelmaa. Mutta meillä on nykyään, ei varmaan tietäkään miten paljon sellaisia fysiologisia ongelmia, mitä meillä ei olisi, jos maan magneettikenttä olisi vähän voimakkaampi. Vaikka 10 tai 100 kertaa voimakkaampi, mitä se on kuitenkin sitten joskus ollut. Niin sitten jos me voidaan nukkua sen 4 gaussin päällä, netistä saa tilattua sellaisia magneettipatjoja, missä on se 4 gaussia tai 5 gaussia tai jopa 10 gaussia tai jossain tasolla jopa 20 gaussia. Ja just nimenomaan sille oikein päin, että ei ole väärinpäin se magneetti, vaan just se pohjoisnapa on niin kuin suhun päin. Ja jos sä laitat magneettia vaikka blenderiin, niin se magneetin pohjoisnapa on sitä keskiötä kohden, eli sitä elävää juomaa kohden ja tälleen, mutta kuitenkin niin tollainen olisi ihan mieletön hankinta, että mä pystyn käyttämään niin kuin 500 tai tonni kuussa safkoihin, mutta mun olisi paljon järkevämpää säästää se 500 tai tonni, syödä vaikka pelkkää makaronia kuukausi ja sitten ostaa se yksi patja ja sen jälkeen mä saisin joka kuukausi ne samat hyödyt siitä, vaikka mä en uudestaan enää investoisi siihen ja mä voisin syödä edelleen tonnilla tai satasella, mutta sitten mä saisin niin kuin ihan mielettömät hyödyt joka kerta kun mä nukun. Ja siis ei pelkästään hyödyt, vaan että mikä ilo siihen olisi mennä, vaikka pitkin päiväkin vaan niin kuin rauhoittuu ja oikeasti latautuu, miten kaikki solut niin kuin latautuu energiasta ja kaikkea kivaa tapahtuu. Ja sitten miten kiva mennä nukkuun siihen, miten kiva herätä siitä. Sitten jos siinä on vielä vastalakanat, ehkä vielä maadotuskin, niin nämä on sellaisia. No, mulla ei, esimerkiksi Joensuussa mulla ei ollut niin kuin kämppää ollenkaan ja sitten mä en oikein tiennyt, miten niin kuin järketä noita. Ja nyt kun täällä on kämppä, niin noin on ne, mihin mun kannattaa niin panostaa ihan yli kaiken, että mä voin selvitä vähän aikaa vaikka huonommallakin safkalla, mutta kun tollasia saa just, että mun nukkuminen on optimoitu, niin aika erilaista on elämä sen jälkeen. Ja siis just se, että niinku kaikki mitä mä teen on sen jälkeen parempaa. Että mihin ikinä mä pyrin, mä saan sen nopeammin. Ja esimerkiksi yksi kaveri, jonka toimistolla on orgoniit ja kristallit ja joogaswingikin nykyään. Sen mä vielä halusin sanoa, että osahan näistä tämmöisistä niin kuin passiivisia terveyshyötyjä tuottavista jutuista, niin osa on sellaisia, niin kuin vaikka orgoniitit tai kristallit, että ne on oikeasti niin no-brainereita, koska ne ei niin kuin vaadi varsinaisesti edes tilaa, ja ne toimii, ne näyttääkin kivalta silleen, että ne ei ole niin kuin mistään pois. Sitten johonkin pieneen tilaan ei välttämättä bellikonia tai joogaswingia tai molempia mahu niin hyvin, tai ne ei sovi niin hyvin sisustukseen tai jotain, niin silloin sen ymmärtää, että jos ne ei johonkin sovi niin hyvin, niin sitten ei ehkä niitä ihan aikana, mutta just sellaiset, mitkä sopii. Niin kuin just vaikka ne olisi pienempiäkin juttuja, mutta just jotkut keräämiset peisset tai tälleen. No, mutta kaverin toimistolla tosiaan, niin se,
niin kuin se eilen sanoikin puheessaan, niin se, minkä takia se on kehittynyt ja edistynyt niin, niin nopeasti, mä en ole ikinä nähnyt sellaista, niin just se, että se on oikeastaan panostanut ainoastaan just noihin olemisen laatutekijöihin. Sen jälkeen kaikki muu pitää huolen itsestään, kaikki muu muuttuu kullaksi, mihin koskee, kun on niin hyvissä fiiliksissä. Ja sitten jos vaikka pitää käsitellä jotain vaikeita asioita, niin kun sen tekee huippufiiliksissä, niin sekin menee paljon nopeammin ja helpommin ja rakentavammin. Jos pitää ratkaista joku ongelma, niin jos yrittää huonoissa viboissa lähteä keksimään hyviä ratkaisuja, niin ei onnistu. Tai lähinnä jää vaan vatvomaan. Ja sitten kun sulla on, se, on ne kristallit ja niin kuin Victorinox-veitset ja joogasvinginkin löytyy ja sitten ennen kaikkea suolakivilamput, niistä tulee tosi hyvää tunnelmaa ja sitten on ionisaattori ja on mahdollisuusrannekkeitakin siinä ja kaikki on laitettu tosi siisti johonkin Miron glasseihin, jotkut yrtit ja kaikkea tämmöistä, niin sitten menee vaan siihen tilaan, niin tulee semmoinen, hetkinen, että tuolla olisi tosi hyvät bileet, mutta tässä on paremmat, että mulla on vaan niin hyvä olla tässä, että mä mieluummin on tässä niin kuin itteni kanssa kuin jossain halogeenivalojen alla, vaikka siellä olisi hyvä verkostoitu tai jotain, ja mä saan, niin kuin mun vibat nousee, mä saan parempia ideoita ja kaikki, niin kuin, ties mitä. Ja on vaan niin hyvä olla. Et sehän se pointti on kuitenkin kaikessa, että se lopullinkin tavoite kaikessa, mitä me tavoitellaan, niin on se, että olisi tosi hyvä olla. Niin me voitaisiin mennä siihen suoraan. Me voitaisiin hankkia tällaiset jutut, mitkä ei vie liikaa tilaa, mitkä on easy ja helppoja, ja kun ne kerran hankkii, ne ei vaadi enää vaivaa, ja sitten ne vaan tekee sun olosta parempaa. Että sä voit optimoida sun, no tietysti ruoanlaatu, juomalaatu, mutta myös just ilmanlaatu. Ja monet niistä jutuista on sellaisia, että ei tarvitse kuin kerran. Mutta tuon nukkumisen lisäksi, niin mitä, no, siihen just se mahdollisuus olisi tosi hyvä. Vastralakanat tai muut tosi hyvät lakanat, silkki, mitä ikinä, ne olisi tosi hyvät. Se magneettijuttu olisi ihan ylivoimainen. Joku B-merkin voi olla hyvä, mutta se magneettijuttu olisi, että jollain 500 saa jo. Ja sitten tonnilla vielä isomman tai voimakkaamman. Jollain 300 saa sitten jo tosi ison ja tosi voimakkaan. Se olisi ihan mieletön juttu. Ja ehkä voisi harkitakin jotain sähkösuojausjuttuja, mutta ainakin se, jos on ylipäänsä mahdotuksessa ja ei kuitenkaan ihan isomman kaupungin, ihan ydinkeskustassa, ihan isommassa rakennuksessa, niin senkin pitäisi jo riittää. Ja sähköilmas.fi, sieltä kyllä löytyy sitten jotain niin kuin, EMF-kenttien estomaaleja ja ties mitä tällaisia. Mutta ne on semmoisia, mihin siis pääasia on, että tästä saa sen idean, että tällaisiin kannattaa panostaa eikä paljon muuhun. Samalla kuin tuloissa kannattaa panostaa vaan passiivisiin tuloihin eikä paljon muuhun, koska kaikki muun joutuu tekemään taas uudestaan. Ja sitten toisaalta se kaikki muukin on helpompi tehdä sit, kun sulla on niin kun ihan mielettömät terveyshyödyt tai vaikka passiiviset tulot tehty ne valmiiksi niin, että se terveys tai se tulo tai mikään ei vaadi enää niin kun yhtään mitään. Niin sitten sä voit vapauttaa kaiken aikas, tekemään ihan mitä vaan, ja sitten sulla on huikeat boostit siihen niin kun hyvinvointiin, sen terveyteen, kaikkeen energisyyteen ja hyvän keskusteluun ja sille. Mutta mitä muita näitä on ton nukkumisen lisäksi, niin valaistus on kans tosi semmonen, että se on vaan pari pikku hankinta, pari pikku suolakivilamppua. Niin nyt kun alkaa olla syksyä ja talveekin tulossa, ettei ei mennä pelkällä luonnonvalolla vuorokauden ympäri, mutta se on tosi leimiä niin kuin illalla, kun luonnonvalo alkaa laskea. Ja se on niin kiva kokea se, kun se päivä niin kuin hämärtyy ja se illan pimeneminen, se on niin kiva kokea. Sitten jos siinä vaiheessa jengi rupeaa laittaa jotain saakelin keltaisia väsyttäviä halogeeneja päälle, niin huhu. Eilen mä olin seminaarissa, joka olisi muuten ollut ihan loistava. Nyt siitä ei jäänyt mitään kellekään mieleen, koska siellä oli mitkeliä kattavalot päällä. Siellä oli yksi sellainen kohta, missä joku laittanut pois tai ainakin osan niistä, niin heti tuli sellainen hypnoottinen tunnelma. Mä itse olen joskus vetänyt sellaisia ravintoluentoja, missä oli kaikki niin kuin normivalot oli poissa ja oli pelkästään tunnelmavalot niin kuin tuotu sinne sille, että se oli vähän niin kuin leirinuotiotunnelma. Niin kaikki elämä muuttui siellä ja se pikkukaupunki, jossa me se vedettiin, niin siellä on varmaan eniten vieläkin Suomessa väkilukuun nähden niin kuin luomutarjontaa, koska kaikki ne rupesi syömään suunnilleen melkein pelkkää luomua sen jälkeen, koska se oli niin voimakas se efekti. Ei sen takia, että mä olisin maailman paras puhuja, vaan sen takia, että se tunnelma oli ihan vaan pelkästään valaistuksen takia. Niin kuin, että sä oot oikeasti siinä ja koko elämä muuttuu. Sä oot siinä transsissa, sä oot siinä hypnoosissa. Missä sä haluutkin olla, missä me haluttaisiin viettää paljon enemmän aikaa. Ei me haluttaisiin olla siinä niin kuin arkistoitumassa jossain ankeiden halogeenien alla. Mutta esimerkiksi nykyään, jos mä hengaan niin kuin kaveritten kanssa, niin kyllä mä aina jotenkin panostan siihen valaistukseen ja nyt mä ajattelin, yksi toinen kaveri, jonka luona on hengannut, niin mä vaikka itse ostan sinne ne suolakivilamput, ei se on joku varmaan korkeintaan 50 investointi, vaikka niitä ostaisi just useammankin sille, että sit kun alkaa päivä hämärtymään, niin sitten ne on päällä ja ne samalla tuo myös niitä hyviä ioneita siihen sisäilmaan, että vaikka ei heti hankkisikaan ionisaattoria, niin se jo parantaa sekä sitä valaistuksen tunnelmaa, että myös sitä ilmanlaatutunnelmaa, että esimerkiksi Silver Clubi, kun siellä oli se hyvä sisäilma ja tietysti muitakin laatutekijöitä optimoitu, mutta jengi heti huomasi, että vitsi täällä heti energisoitu, kun tänne tulee, mikä täällä on. Ja sitten ne keskustelut, ne jatkuu oikeasti aamuun asti, koska oli vaan niin hyvä olla ja niin hyvä puhua siinä.
ja niin hyvin se, niin kuin, kaikki se yhteys ja fiilis pelaa. Ja tota, mut joo, siis sen niin kuin nukkuminen, valaistus, suolakivilamput, siis se on vaan ihan paras juttu. Totta kai jotkut ledit on parempi kuin halogeenit ja sitten just kaikki niin kuin aidon spektrin luonnonvaloa matkivat lamput on tosi hyviä. Mutta mä itse en koe niille mitään tarvetta. Et jos mä tarvin enemmän valoa, niin mä teen sen niin kuin mieluummin päivävalossa. Että ei mulle tule, niin kuin, en mä halua elää sille, niin kuin sähkövalojen alla periaatteessa. Mutta sit illassa on just, siis nämä on sellaisia asioita, mitkä tekee elämästä ihan mahtavaa. Just niin kuin Juha sanoi eilen luennolla ihan loistavasti just sen, että yleensä ihmiset tykkää, että vaikka ne keskustelisikin, niin niillä on niin kuin telkka päällä. Mutta ei laitakaan telkkaa, vaan pistetään tuli. Eli tota, kynttilöitä tai takkaa, niin sehän on niinku ihan loistava juttu. Mutta jos ei ole takkaa tai ei halua liikaa polttaa kynttilöitä tai tälleen, niin ne on niin loistava juttu, just noi suolakivilamput. Ne antaa just sen semmoisen tunnelman, että ihanaa kun ilta hämärtyy ja ei tarvii jotain telkkaa tai halogeeneja pistää päälle, vaan sit oikeesti, mitä mä itsekin haluan oikeesti tehdä, mä haluan viettää hyvää aikaa ihmisten kanssa, hyvää keskustelua. Mutta just se, että riittää kun mä optimoin tällaiset jutut, niin se seuraa siitä suoraan. Et se on vähän sama kuin, että jos mä haluaisin korjata mun oman elämän tai korjata mun ongelmat, niin mä voin joko yrittää tehdä sen suoraan, tai sitten mä voin optimoida tällaiset asiat ensin, jolloin se on ihan saakeli helppoa, ja mä voin tehdä sen kaiken tosi hyvissä fiiliksissä ja nauttia siitä koko prosessista, kun mä vaikka korjaan mun elämää tai terveyttä tai mitä vaan. Mistä ei nykyään tarvii edes huolehtia yhtään, koska mä oon edes jonkin verran panostanut tällaisiin asioihin, tai mulla on semmoisia kavereita, jotka panostaa niihin, tai on tietoisia niistä tai tälleen. Ja siksi mä haluan tehdä tämän videon, mä haluan, että tulee lisää kavereita, jotka tiedostaa, että sä ensin hankit ne suolakivilamput, ja sit sä ratkaisit sen ongelman. Koska sit sä oikeesti pystyt sen ratkaisemaan niin paljon helpommin kuin halogeenia alla. Ja, tai sit kun sä nukut siinä magneettipatjalla silkki- tai vastalakanoissa, tai vähintään jossain luomupuuvilla lakanoissa sen yön. Ja ennen kaikkea siinä magneettipatjalla, tai vähintäänkin mahdotuksessa ja tälle. Niin sit sä aamulla, sä yön aikana ratkaisut ongelman, sä huipus fiiliksi herät aamulla. Ja sit sulla on kaikki ratkaisut siinä. Ja sulla on energiaa tehdä se kaikki ja kirjoittaa ne tavoitteet ja mitä ikinä. Ja, siinä on hyvä fiilis siinä koko prosessissa, se on se pointti. Että sä oot jo suoraan siinä maalissa ja sit sä voit päästä vielä parempiin maaleihin siinä hyvässä fiiliksissä, missä sä jo oot. Ja sit voit päästä vielä parempiin. Mutta ainakin, no magneettipatjo ei oikein, en tiedä oikein mistä vielä saisi Suomesta. Ja maadoitus on vähän silleen, että no se on hyvä se maadottuminen.fi-sivu. Se on tosi hyvä ja sieltä niitä saa. Ja sit jos ei asu ihan 10. kerroksessa, asuu vaikka 5. ja siinä on nurmea alla, niin se riittää jopa meidänkin tällä hetkellä, onko se niin, 5. kerroksesta, se just riittää sinne alas ja pystyy niinku, ja jää vähän vielä varaa, että se saa sänkyä asti ja voi nukkua siinä. Tai niinku tällä hetkellä se on meillä niinku datailun alustana, että mä huomaan, että kun mulla on jalat siinä niinku lakanalla ja sit mä kosketan jotain sen koneen sähköosaa tai jonkun piuhan niinku päätä tai tälleen, niin saa heti sähäriä, koska mä oon maadotuksessa. Ja huomaan just sen, että vitsi miten paljon parantunut toi datailu nytte, kun ei ole tarvinnut mennä enää sinne niinku ei-maadotukseen niinku hajoamaan niihin sähkökenttiin. Vaan ne purkautuu kaikki saman tien ja saan hyvää niinku jopa informaatio, mitä ikinä sieltä maasta, mitä sieltä tuleekaan ja miten se vaikuttaa kaikkiin meidän niin kuin herkkiin systeemeihin, mitkä on kuitenkin lähtökohtaisesti elektromagneettisia. Ja siihen liittyy just nämä paremmat ionitkin sisäilmassa, että me saadaan energiaa kaloreista joo, mutta kyllä oikeasti meidän energia on niin kuin elektromagneettista, että vaikka se olisi miten paljon kaloreita, mutta jos on sähkölaitteiden ympäröimänä ja elektronit on vaan pois siitä, se on syöty pois siitä sisäilmasta, niin ei silloin ole virta. Ei ole, niin kuin, silloin väsähtää joka tapauksessa, vaikka se olisi miten paljon kaloreita. Ja sitten taas vaikka välillä se olisi aika vähilläkin kaloreilla tai ei olisi syönyt edes välttämättä niin hyvinkään tai mitä ikinä. Mutta sitten kun just, kyllä sä huomaat sen eron niin kuin savusaunassa ja sähkösaunassa tai aerossa puusaunassa. Tai just jopa se, että onko ruoka tehty niin kuin avotulella tai edes kaasuhellalla. Vai sitten sähköhellalla, niin kyllä sä huomaat sen makueron. Toisessa on sitä, mitä sä oikeasti tarvit, ja toisesta ne on viety pois. Mutta mitä siis käytännössä? Mitä käytännössä kannattaa hankkia? No ainakin parempia, ainakin hyviä lakanoita. Se on niin kuin helppo hankkia. Ja siis just jotain luomupuuvillaa tai jopa parempaa. Ja just joku silkki on ihan huippujuttu. Voi tilata netistä ne vastalakanat, jos haluaa hivistellä. Niillä on tosi hyvä nukku, voin sanoa. Futon on hyvä sänky yleisesti, jos niin kuin haluaa sille tehdä isomman investoinnin. Mutta kuitenkin, että lakanat on helppo niin kuin vaihtaa heti. Ja just ei mitään keinovärejä, ei mitään, siis just oikeasti hyvä. Jostain niin kuin semmoista asian perehtyneestä liikkeestä. Mutta noin kannattaisi ihan ekana hankkia, noin suolakivilamput. Se on niin siistiä, että ei tarvitsekaan laittaa näitä telkkaa päälle, riittää kun laittaakin ne päälle, kun ilta hämärtyy, niin oli sitten omassa seurassa tai jonkun toisen seurassa, niin se joko sisäinen dialogi tai se keskustelu, niin
se riittää niinku, että se on niin siisti, että mä nykyään käytän sanaa keskustelubileet. Just sen takia, että kuulostaa vähän leimiltä, että riittääks mukaan pelkkä keskustelu, mutta joo, jos sulla on tolleen asioita optimoituna ja sä oot tosi hyvässä tunnelmassa. Tietysti meillä on hyvässä seurassakin, mutta ja sit vielä voi syödä niinku tosi hyvää safkaa. Just tämmösiä niinku iisejä, mutta tosi toimivia reseptejä, mitkä oikeesti niinku boostaa sitä. Siis vaikka hyvä trail mix kulho siinä pöydällä. Tai just raakasuklaata voi olla valmiina, mutta just semmonen hyvä salaatti, missä on paljon mineraaleja. Sä tuut ihan mineraalihumalaan tavallaan. Siis vaikka siinä ei ole mitään psykoaktiivista, mutta kun sä saat niin hyvin ravinteita, niin sä oot niinku positiivisesti humalassa. Ihan vaan siitä hyvästä olosta ja mielen selkeydestä ja kaikesta. Ja miten hyvin semmonenkin ruoka sulaa, kun siinä on vähän hapankaalia ja tälle. Ja sit just joku sienitee niinku niin varmanakki kanssa. Ja mitäs näitä nyt onkaan. Mutta se keskustelu riittää, koska se on niin hyvä. Ja se fiilis on niin hyvä, että vaikka me välillä on silleen, että kun on keskustelubileet, niin ei edes keskustella, kun on vaan niin hyvä olo, että me vaan ollaan. Että se on jännä. Mä oon miettinyt sitä välillä, että nykyään sellaiset kaverit, jotka kans niinku ymmärtää hyvän päälle näissä olemisen laatutekijöissä, ja niin ymmärtää optimoida niitä ja tekee vaikka vähän investointiakin niihin ja tälleen. Niin sitten kun me ollaan meillä tai teillä tai missä vaan, niin se aika usein menee siihen, että mä tuun sinne vaikka paikalle ja sit meidän niinku kuulus varmaan puhuu tai jotain, mutta sit me ei edes puhuta. Ja sitten me saattaa olla vaikka monta vuorokautta silleen, että me ei olla vielä oikeastaan puhuttu edes mitään. Me ollaan niin nautittu vaan siitä olosta, että ei ole huvittanut puhua mitään. Ihan mieletöntä. Siis et, ei tullut mielenkään, että tarvitsisi jotain telkkaa siihen tai mitään sellaista. Et siis toi on niin älytöntä. Ja sama juttu, kun menen vaikka tuonne kaverin toimistolle tai mitä ikinä, niin tyyli, että okei, me ollaan menossa, haluatko jäädä tänne? Mä oon sanonut, että no ihan sama. Mä voisin jäädä tänne 4 tunniksi vaan vaikka tuijottaa noita kynttilöitä tai noita tuikkuja tai suolakivilampuja tai jotain. Tässä on niin hyvä olla. Niin kuin, että mä en tiedä mitään parempaa tavalla. Että mulla pelkästään olemista saan paremmat kiksit kuin mitä muuten voisin saada niin kuin jostain, niin kuin saamalla jotain. Ja toikin niin älytön, nykyään on noussut se suosion se ajatus siitä, että lähdetään niin kuin optimoimaan olemista, siis just nimenomaan niin kuin sisäisillä keinoilla, meditaatio ja tälleen. Mutta niin kuin, ne on vain osa totuutta ja ne vaatii niin kuin työtä, ne vaatii aktiivista työtä. Se olisi hyvä olla se sisäinen ja ulkoinen käsi kädessä, että sen lisäksi tukee myös tämmöisillä ulkoisilla tekijöillä sitä olemisen laatua, fiiliksen laatua ja fyysistä hyvinvointia sille. Niin sit kun ne on käsi, kun ne kulkee käsi kädessä ja sitten toisaalta niin, vaikka ei jaksaskaan sitten tehdä aina sellaisia, niin sitten sulla on silti niin hyvä fiilis vaan olla, että sä vaan haluat olla. Sen sijaan, että yrittäis saada itsensä meditoimaan ja olemaan enemmän itsensä kanssa, niin teet niin kivan ympäristön itsellesi. Että siinä on niin hyvä olla ja se tekee niin hyvää, että siihen vaan haluaa jäädä monesta tuntia, vaikka sitten tuijottaa sitä suolakivilampua tai jotain. Niin sit vaikka sä ettees tietäis meditoinnista, niin no sitähän sä niinku teet. Ja sit vielä paremmin kuin ne, jotka meditoi jossain huoneessa, mikä on täynnä positiivisia ioneita. Niin sä itseasiassa meditoit paremmin kuin ne, vaikka sä ettees meditoi. Koska sä oot optimoinut, sä oot niinku ajatellut strategisesti. Et just niinku siinä rahassa, että tekeekö se joka kuukausi uudestaan vai sitten panostaaks sellaiseen toisenlaiseen tuloon. Niin, tekeekö se hirveellä kiukulla joka kerta sen meditaation. Tai jonkun muun terveysjutun, vai panostaa strategisesti sellaiseen juttuun, mikä vaan antaa ja antaa, kun sä oot kerran sen asentanut siihen, tai tuonut siihen, tai laittanut siihen, tai pistänyt sen seinään, tai tälleen. Mutta no, nukkuminen, sitten toi valaistus, eli suolakivilamput, se on vaan niinku, se on se ykkösjuttu. On muitakin, mutta se on se, mikä kaikkien kannattaa heti hankkia. Ja, tai itsekin tänään käydä ostamaan pari ruohonjuuresta. Ja no sit mä käyn tänään roudaan yhden ionisaattorin, joka ei ollut niin kovassa käytössä, niin kaverille, jossa ei ole ollenkaan sitä. Ja sit vaikka imuroidaan vähän sitä filteriä tai jotain. Toi on niin kuin parasta, mitä mä voin tehdä tänään. Mä voin tehdä moniakin hyviä asioita tänään, mutta toi on semmonen, mikä tekee mun jokaista sekunnista seuraavien vuosien ajan, tai ainakin sen kaverin, jokaista sekunnista seuraavien vuosien ajan parempaa. Ihan mieletöntä. Mut sitten tosiaan, niin, ionisaattoria, valaistusta, nukkumista. Mut sitten tosi iso juttu on kans se, että täällä Tampereella, niin täällä on paljon, tai siis kyllä sen niin huomaa, että klooria löytyy vedestä ja sitten sen huomaa varsinkin siitä, kun käy suihkussa ja kun hengittää niitä höyryjä, niin aika pihalla on sen jälkeen. Ei ole kiva jäädä sinne suihkuun, se ei vaan niin tee kovin hyvää ja mä yritän olla suihkussa silleen, että mä en hengittäisi hirveän paljon, mutta aika leimiä. Mutta se voi olla joku satasen tai parin investointi ehkä hankkia siihen joku semmoinen, mikä aika hyvin poistelee kloorit ja muut ikävyydet siitä, että vaikka ehkä se Merkolan shower filter, siitä on jengi tykännyt, sen saa sitten varmaan johonkin reilun satasen hintaan tai korkeintaan 150 hintaan, niin kuin postikuluinen tulee ne, olisiko 150 ehkä. Kuitenkin katsoa, että se jää alle sen tulliraja, ettei tulli vielä mene. Eli että jos se postikulut saa olla mitä vaan, mutta jos se itse tuote on euroina alle 150, niin vaikka menisi alvit ja tälleen, niin tulleja ei mene. Niin tilaa sitten jonkun sellaisen, jonka sen itse tuotteen hinta on vain just vaikka $170, mikä on sitten alle 150 €, niin vaikka tulisi mitä postikuluja päälle, niistä tulee enää kuitenkin vaan ainoastaan alvit päälle.
mitä se onkaan, mutta ei se mitään mahdotonta ole silleen, että joka tapauksessa se jää varmasti, no ehkä alle 200 ainakin, vaikka tilaisi jonkun vähän kalliimmankin siitä. Niin se voi olla aika kiva, että Nikken on sille varma, se saa niinku läheltä, mutta se on, se pää on tosi jännä, se on semmoinen, että se pysyy aika huonosti siinä ja se on niin painava, että jos se nivel on vähänkin löysä siinä suihkussa, niin sitten se alkaa tippua päähän. Sitä on käynyt usein, niin sen takia Nikkeni en tule enää ikinä hankkimaan, koska niinku, se kuitenkin jossain vaiheessa alkaa löystyä se nivel sen verran, että sitten putoilee päähän, jos vaikka jäät meditoimaan siihen suihkuun, jos siinä on niin hyvä olla. Jäät vaikka istuskeleen siihen, mä tykkään tehdä sitäkin. En mä sitä ajattele meditaationa, mutta se on vain just se, että siinä on kaikki ne hyvät ionit, mitä tulee siitä vedestä, ja se ihan lämpövesi vaan on niin ihmeellinen elementti, ja se tekee niin hyvää, ja sitten kun voi säätää lämpötilankin sopivaksi, ja tota, sitten jos se on vielä tosiaan hyvää vettä, niin tota, ihan siis, niin kuin, niin, siis että miksi meditoida jotenkin sille väkisin, kun sä voit tehdä sun, sä voit mennä sellaisen paikkaan, missä sulla on niin hyvä olla, että sä saat kaikki ne hyödyt ja vielä enemmän. niin tota, ja siellä mulla tulee niinku parhaat ideat, että mä joudun juokseen koneelle ja kirjoittaa jotain ideoita ylös, tai sitten mulla on joku muistivihko siinä, joka on sitten ihan märkänä lopulta tai jotain. Mutta sitä en ole vielä testannut sitä Merkolaa, mutta merkola.com ja sitten joku shower filter, niin sieltä vois löytyä hyvää. Ja pistän varmaan pian tilaukseen. Ja tota, no sitten sit yksi mikä on aika hyvä kanssa, niin on monia kavereita, jotka on silleen, että vitsi, mä en tiedä vielä, kun tässä on tätä kloramiinia tässä Helsingin hanavedessä, ja mä katsoin, että nämä peruskannot ei kyllä poista sitä, ja sitten mä oon tutkinut, mikä, no sitten on jotain Jupiter-laitteita, mitkä yksi kaveri osti sellaisen, mikä on niin kuin 1 800 € makso. Mutta tavallaan, että kun sä odotat sitä Jupiter-laitetta, että sä ehkä hommat sen kuukauden päästä tai vuoden päästä tai et ikinä, mutta et jo odotellessa, niin sulla voisi olla se Brita-kannu, mikä ei välttämättä poista ihan täysin just sitä kloramiinia tai jotain, mutta sä saisit niin, niin paljon helpommin, niin paljon parempaa vettä. Ja jotkut ostaa sitten vaikka, jos ne ei pääse aina lähteä, niin ostaa vaikka kaupan sitä niin lähdevettä, mitä se onkaan. Mutta mä veikkaan, että se kloramiinikin on kuitenkin pienempi haitta kuin se vaikka muovi siinä tai whatever. Tai siis silleen, että mä, niin, kuin, niin ja siis se, että mä itse niin maksan millään palvelusta, eli siitä, että joku helpottaa mun elämää. Ja tota, mutta vielä parempi kuin maksaa ihmisille palvelusta, niin on tavallaan investoida sellaiseen ratkaisuun, joka niin kuin tavallaan tekee sitä palvelustakin passiivista. Eli siis helpottaa mun elämää niin kuin pysyvästi. Et jos mulla on Brita-kannu, niin mä oon se kerran hankkinut ja silleen, niin mitä nyt joskus joutuu vaihtaa jotain filtteriä, mutta se tekee pysyvästi mun elämästä silleen iisimpää. Että mä voin käydä lähteellä, mutta sitten jos välillä mulla on niin kuin parempaa tekemistä ja just niitä ei huvittaisi lähteä sinne vesi on lopussa, niin mä saan riittävän hyvät TV-t siitä. Mähän joskus aikanaan mä oon jo tehnyt ja kirjoittanut ja saanut aika hyviä asioita, vaikka ne olisi kunnolla tiennyt vielä lähdevedestä, tai ehkä on tiennyt, mutta en ole tiennyt, missä olisi lähteitä. Nykyään ne on löydälähde.com, mikä on aika siistiä. Hyvä palvelu sekin, ja hyvä tämmöinen valmis ratkaisu siihen. Mutta että sitten sen lisäksi, niin tota, täällä Tampereella, niin jos sen jaksa, just tänään käydä Tahmelassa, mutta lähdevedet on loppu, niin jos siinä on se Brita-kannu, niin saa hyvät vedet. Mutta jo aikaisemmin, kun mä en tiennyt edes mistään kannuista, niin tota, ihan jollain vaikka Joensuun hanavedellä tai millä ikinä, missä nyt on kalkkia lisätty ja tälleen, niin totta kai, niin kuin, siis, että tosi hyvät teet sain siihen, mutta vielä paremmat saan, varmaan jollain Brita-vedellä. Niin ainakin tällaisessa kaupungissa, missä se on tosi pahan makustakin se normivesi, pahan hajusta, ja sitten se ei enää ole. Ja se on tosi pieni investointi, että se on tosiaan niin, löytyy ihan joka paikasta lähisokokselta, ja joku parikymppi, jossain Prismassa kuulemma 17 €, sisältää ensimmäisen kuukauden verran filteriä varmaan tai jotain tällaista, niin se on myös semmoinen, mitä suosittelen kaikkia hankkimaan. Siis ainakin jos ei tykkää oman kaupungin veden mausta hirveästi tai ei tykkää jostain asioista, mitkä on lisätty siihen. Sen lisäksi, että käy lähteellä silloin, kun pääsee tai kun ei ole parempaa tekemistä tai kun kokee, että se olisi kiva, niin kuin, nyt olisi kiva tehdä tämmöinen ekskursio luontoon ja saa siihen samalla tämmöisen niin kuin hyötyliikunta-elementin mukaan. Tai lähdetään kaverin kanssa lähteelle, se on kiva joskus. Mutta ei ole kiva, jos se on pakko tai jos se rajoittaa elämää. Ja mäkin oon huomannut, että nyt kun mä oon alkanut just siis helpottaa elämää, että mä oon luopunut sellaista asioista, mitä mun tarvii tehdä päivittää. Mä oon luopunut jopa treenistä nyt silleen, että voin mä edelleen treenata, jos tuntuu siltä, jos on just vaikka syönyt tai ja muutenkin ollut niin hyvissä tiloissa. Varmasti jos mä nyt rupesin nukkuun magneettipatjalla, niin mulla tekisi mieli treenata paljon enemmän. Mutta mulla ei enää semmoista, että mun pitäisi saada päivittäin tai yrittäisin saada itteni treenaan päivittäin. Mutta en myöskään yritä saada itseäni väkisin enää lähteellekään ja sille, niin sit mulla on jäänyt enemmän aikaa niin kun sekä, no joo, jossain määrin niin tehdä asioita, projekteja, datailla, jotain, mutta yhä enemmän niin kun jäänyt aikaa nimenomaan omiin prosesseihin tavallaan. Silleen, että kun se ei keskeydy koko ajan prosessi sellaisiin asioihin, mistä mun pitää huolehtia, että mä
selviän tai pysyn hengissä. Kun, et mitä valmiimpaa se kaikki on, niin sitä enemmän mä voin oikeasti mennä sinne diipimmille tasoille elämässä silleen ihan niin kuin ilman kelloa. Mä olin kaveriluona Helsingissä, niin ekat pari vuorokautta me tosiaan me ihan vaan niin kuin oltiin käytännössä. Ei tehty, ei juuri edes puhuttu. Ja se oli ihan mahtavaa. Sitten alkoi tulla, sit mä sain esimerkiksi, sit mä yhtäkkiä niinku, siellä oli niin hyvät fiilikset, niin hyvät energiat siinä tilassa ja kaikessa. Niin sit mä sain yhtäkkiä ideat siihen, mitä mä en ollut pystynyt tekemään 4 vuoteen, vaikka olin yrittänyt. Niin nutis kakkosen, nyt mä tiedän tasan tarkkaan, mitä siihen tulee. Ja sit tehtiin joku hyvä videokin ja kaikkea. Kävin bassoradilla puhumassa, mutta jos meidän olisi pitänyt aina vähän väliä, no nyt pitää käydä kaupasta, nyt pitää tilata pizzat tai nyt pitää käydä lähteellä tai olisi koko ajan joutunut niin kuin huolehtimaan tuollaista. Ja silloin kun ei ole just huolehtimassa, niin joutuu kuitenkin päässään niin kuin muistamaan, että mitäs kaikkia näitä niin kuin oli tai silleen, ja joutuu vähän aikatauluttaa niitä ja silleen, niin ei siinä paljon pääse niin kuin syventyä siihen olemiseen, oli se sitten itsensä kanssa tai sosiaalisesti, jolloin oikeasti niin kuin prosessit pääsee eteenpäin ja luovuutta pääsee syntymään ja silleen. Et silloin kun sun pitää stressata kaupassa käynnistä tai jostain, niin ei pysty olemaan niin luova. Silloin jos voi oikeasti jossain optimoiduissa olotiloissa niin nauttia sitä olemisesta yhdessä tai erikseen. Mutta tuossa noita alkoi jo tulla noita perusjuttuja. Varmasti tulee vielä isompaa niin yhteenvetoa näistä jossain vaiheessa, mutta ne on sellaista, mitä kaikkien kannattaisi heti tehdä. Ja mä itsekin teen heti tänään. Eli toi ilmajuttu, että jos on mahdollista jotain ionisaattoria saada, Finatelta, vaikka niiden sivulla ei tällä hetkellä ole niitä ionisaattoreita, niin ne on mun suosikkilaitteita. Tällä hetkellä tämä kaveri, se Risto Vornanen, niin se myy vaan ainoastaan yhtä laitetta, joka on kuulemma jotain 8 kertaa parempi, tehokkaampi, kuin, tai vastaa niin kuin 800 euron laitetta, jonka mäkin tänään hain tänne. Ja se on 1500 maksaa se laite. Et moni, että se on kuulemma ihan kädettäjänä tekemistä nykyään se tyyppi, vaikka sen sivuilla ei edes näy niitä, koska ne on niin suosittuja, että kaikki suosittelee heti eteenpäin ja ostaa. Siis nimenomaan niin kuin yhdistykset, yritykset, toimistot, hammaslääkärit, messutilat, erinäiset tällaiset, missä niin kuin halutaan panostaa tuollaiseen, niin se on sitten jatkuvasti viemässä niitä laitteita sinne, kun niitä menee kuulemma paljon kaupaksi. Mä toivon, että pian täällä Suomessakin on niin kuin ympäri vuoden kesä, että sisätiloissakin on se sama energiasoiva vaikutus kuin ulkona parhaimmillaan tai jossain liikkuvan veden äärellä tai suihkulähteen luona tai vesiputouksen luona tai kun merenrannalla, kun aallot hakkaa siihen ja tälleen. Et mielellään niin kuin näen, että kaikki julkiset tilat ja tällaiset niin kuin alkaa mennä siihen suuntaan. Mutta itsellekin voi tilata sellaisen, mutta sitten totta kai taas kilpailevalla firmalla, sillä Ironsecillä on edullisempiakin laitteita, niilläkin löytyy niitä 1500 laitteita, jotka voi olla ehkä hyvinkin samanlaisia vaikutuksilta ja spekseiltä ja tälle, mutta löytyy sitten sellaista niin kuin, tavallaan pienempäänkin tilaan. Niin, kuin, sillä, tai, et, niin just se SA-vitoinen, niin se on ollut suosittu, että jos ei olisi niinku rahasta kiinni, niin mä ostaisin vaan niitä Finatel-laitteita. Mulla on semmoinen fiilis jotenkin niistä, että ne on toiminut niin hyvin. Mutta moni fanittaa ja kehuu ja suostelee niitä Ironsecin laitteita. Mäkin suostelen niitä myös. Mut sille ilmalle kannattaa tehdä jotain. Mutta jos ei niinku heti halua hankkia edes 200 euron ionisaattoria, niin ne suolakivilamput heti tekee jo. Huonekasvit myös, ne vaatii jonkin verran niinku ylläpitoa. Ja ei voi välttämättä esimerkiksi talvella niin vapaasti tuulettaa, että jos yhtäkkiä on +10 astetta siellä sisällä hetken aikaa, niin joku kasvi ei ehkä tykkää siitä. Mä tykkään just näistä helpoista ratkaisuista, just niistä passiivista ratkaisuista, koska ne vapauttaa. Ne vapauttaa niin kuin aina vielä korkeammalle, vielä syvemmälle ja luomaan uutta vielä parempaa taas. Ja nimenomaan syventymään, kun ei tarvi ylläpitää koko ajan jotain. Oli sitten huonekasveja tai omaa kehoa tai sille, kun sulla on jutut, jotka jo tekee sen vielä paremmin kuin mitä sä itse tekisit sen lopulta. Että siis, jos mä hankin yhden ionisaattorin, niin se ei vastaa hyvää ruokavalioa vielä vaikutuksilta, mutta jos mä hankin sen ja 10 muuta yhtä tärkeää juttua, niin sit mä jo pelkästään unessa saan enemmän terveyshyötyjä kuin mitä mä saisin parhailla safkoilla. Että mä voin, sit kun mulla on ne 10 parasta laitetta, niin sit mä voin syödä huonosti, halvalla vaikka, ja silti voida jopa vielä paremmin kuin että jos niin kuin hengittäisin lähinnä vaan jotain, mitä lie kloroformeja ja sun muita jotain, whatever. Mitä niin kuin yleensä talvella sisätiloissa. Mutta toi ilma on semmoinen, että okei, vesi on tärkeä, ruoka on tärkeä, mutta ilma on kuitenkin silleen, sitä tulee aika paljon hengitettyä. En tiedä monta litraa päivässä tai monta tonnia päivässä tai jotain. Mutta vaikka hankkisi ionisaattoriin, niin ne suolakivilamput, ne pistää 2 kärpästä yhdellä iskulla, että ne kannattaa heti hankkia. Ja ne on nykyään melkein kaikilla kavereilla. Ja
ne tekee syysilloista tosi kivoja. Ihan erilaisia kuin telkkari tai halogeenit. Et ne kyllä kannattaa hankkia. Ja ionisaattori on semmoinen, mikä kannattaa laittaa silleen, että alkaa niinku manifestoimaan sitä, tai alkaa perehtyä asiaan, alkaa ajatella sitä paljon ja puhua siitä ja kiinnittää huomiota asiaan, niin kyllä nyt ennen pitkään alkaa sitten tulla jostain, tai alkaa jossain vaiheessa säästyä rahaa, että voi hankkia niitä, tai ja sitten kun se raha säästyy, niin se ei mene johonkin turhempaan, vaan sitten se menee kanssa siihen. Mutta ionisaattoreita, suolakivilamppuja ehdottomasti, ja sitten kyllä sitten magneettipaattista mä toivon, että useampi alkaa kiinnostua, koska se on niinku, siitä löytyy niinku niin kovaa dataa. Että mitä se tekee niin kuin ihmiselle ja mitä se niin kuin parantaa. Pelkästään se, että just niin kuin jotain, että jollakin on ollut MS-tauti, just niin kuin Kevin Trudon kirjassa taisi olla just se, että se on nähnyt MS-tautisten paranevan ihan vaan silleen, että ne hankkii hyvän magneettipatjan. Että ei tee edes mitään muuta kuin sen. Okei, ihan hyvä. Ja mähän itse en ole edes kokenut niitä hyötyjä vielä mistään, koska vaikka mä kävelisin ulkona kuinka paljon jaloin, niin tämän maan magneettikenttä tällä hetkellä, onko tässä joku mun napasiirtymä tapahtumassa pian vai mitä, mutta tämä on niin kuin 100 kertaa alempi kuin mitä sen kuuluisi olla niin kuin mun fysiologiaa ajatellen. Mun geenit on suunniteltu 100 kertaa voimakkaampaan kuin magneettikenttään. Niin mä en edes tiedä vielä, miten hyvin mä voin voida, kun mä hankin sen. Mutta heti voi hankin parempia lakanoita ja sit kun se... Jos hankkii se ionisaattori, niin se ilma on niin paljon parempi. Mulla oli yksi kaveri, joka ei oikein, se oli vähän skeptinen. Siis se kyllä oli löytänyt nämä food-jutut tosi hyvin ja ottanut ne käyttöön. Ja se oli niin kuin lähempänä sen maailmaa. Mutta sitten kun mä rupesin puhumaan näistä muista jutuista, että niillä voisi saada samoja vaikutuksia jopa vielä enemmän ja ainakin paljon helpommin ja silleen fiksummin. Niin se oli aika skeptinen. Sitten mä roodasin toiselta kaverilta sinne. Mä roodasin sen maadotuslakanan ja asensin sen piuhan sinne ikkunasta ulos ja sinne ruohon kiinni sen grounding rodin maaduskepin. Ja lakanan asentelin siihen sängylle ja sitten sellaisen, niitä ei enää saa, mutta samalla finaatilla oli semmoinen vähän niin kuin just makuuhuoneeseen jollain tavalla suunnattukin tai suunniteltukin niin kuin ionisaattori. Mutta kuitenkin ionisaattori ja semmoinen about 500 hintainen. Sen rodasin siihen ja tyypillä oli ollut vähän univaikeuksia ja sitten... Ja sen huomasi, että siinä oli vähän pölyinen ilmakin siinä makuuhuoneessa, niin kuin aika usein on. Ei se aina ihan paras ole se makuuhuoneen tai minkään mukaan sisähuoneen ilma, ellei ole just koko ajan joku läpiveto keskellä kesää. Niin se oli niin kuin aivan ällistynyt niistä vaikutuksista, että miten joku voi vaikuttaa niin paljon, että miten on näin hyvä mennä nukkuun, miten on näin hyvä herätä. Niin just, että kaikilla voisi olla toi, ja se olisi 200 € siitä maaduslakanasta suunnilleen, ellei vähän reilu. Ja sitten, no, reilu 200 € myös siitä SA-vitosesta. Ja totta kai sitten, jos haluaa, niin se voi olla 1 500 siitä niin kuin soittamalla Risto Vornaselle tai Ahronsekiltä joku just niin kuin hivimpi setti. Mutta kyllä mä uskon, että just ihan noin alle 500, niin kaikki sais sen efektin. Mutta kun ne ei sais sitä efektiä, vaan ne sais sen efektin joka sekunnille tästä aina eteenpäin. Ja sitten mitä juttuja siitä seuraa, niin niiden kerrannaisvaikutukset kumuloituu. Se, että jos sun kaikki ideat on sen jälkeen, mitä sä saat vaikka aamulla tai miten sä lähdet töihin tai tälle, niin jos kaikki on parempaa, itse asiassa ei edes vähän, vaan tosi paljon. Ja pelkästään tuolla noilla kahdella, niin 500, alle 500 investoinnilla, niin koko elämä on selkeän parempaa. Mutta kun se on parempaa, niin sitten se on vaan aina parempaa, koska se ero vaan kasvaa. Jokainen parempi idea ja jokainen parempi keskustelu, ne johtaa asioihin. Ja jokainen niin kuin paremmin tehty duuni, paremmin tehty projekti, ne johtaa asioihin. Ja just, että ei tarvitse yrittää olla parempi. Se oli just niin kuin Jake puhui eilen luennolla, että effortless mastery. The art of effortless mastery, että ja tämä on se suurin avain siihen. Totta kai just ajattelu ja tämmöinen, mutta kun se ajattelukin menee paremmaksi silloin, kun sulla on muutamalla pikku investoinnilla parempi fiilis. Että mä oikeasti suosittelen, että, ja no itselleni myös, sille, tai jos olisin just siinä tilanteessa nyt, että vaikka makaronia 1,5 kuukautta tai jotain, mutta et saan vähän alle 500 irrotettua noihin kahteen maaduslakana, jos sulla on, niin kuin sanotaan, alle 15 metrin säteellä siitä, missä sä nukut, niin on jotain ruohoa, mihin sä voit tykätä sen kepin. Mutta kyllä se ionisaattori, se on ihan mieletön juttu. Ja just noin kaksi yhdessä, niin se on semmoinen kombo. Ja se on nykyään Suomesta täysin saatavilla. Ei tarvi edes osata englantia, ei tarvi mennä mihinkään. Että maarttuminen.fi tai earthing.fi. Ja kumpi vaan. Toista löytyy tietoa toista tuotteita. Se earthing.fi taisi olla se, mistä löytyy ne tuotteet. Ja sitten se... No, Ahronsek, rupea selvittämään noista, niin googleta vaikka ionisaattori ja katso mitä löytyy. Perehdyksiä aiheeseen, älä usko pelkästään multa vaan niin kuin, katso mitä ihmiset sanoo, mitä ihmiset on kokenut oikeasti, niin kuin, muutoksia, siis ihan älyttömiä. Google kertoo, ei tarvi uskoa mua. Niin kuin, ihmiset, siis niin kuin, tosi isoja muutoksia ja tosi isot jutut parantunut ihan vaan sillä, että korjannut sen perusongelman, eli sen kaikkein tärkeimmän, eli ilmanlaadun.
Ja sitten yhdessä se mahdollisuusionisaattori toimii ihan jotenkin taianomaisesti. Ja jotkut sanoo jopa, että ei pitäisi edes olla ionisointi, jos ei ole mahdollisuutta samalla. Who knows? Mutta kuitenkin se, että kun sä nukut mahdollisuudessa sillä, että se on oikeasti tykästy se keppi sinne, ei mistään töpselistä tai patterista, vaan oikeasti se keppi on siellä. Sä oot oikeasti yhteydessä ihan maahan, eikä mihinkään epämääräisiin kenttiin, mitä on jossain kerrostalossa. Niin, ja tosiaan vaikka asuisit, mä asuin neljännessä kerroksessa, mä olin mahdollisuudessa, mä asuin nyt viidennessä niin mahdollisuudessa, että se riittää. Se piuha on joku varmaan 16-16,5 metriä, niin no problem. Ja että kunhan vaan siinä on jotain nurmea lähellä tai vaikka joku puska, että ei ihan pelkkää niin kuin betonia asfalttia. Niin, että mä sanoisin, että 90-95% suomalaisista luultavasti asuu sellaisessa kämpässä, että sen, että siinä on jotain, mihin sä voit tökätä niin kuin alle 15 metrin päässä. Niin, että melkein kaikille toimii se, ja sitten se ionisaattori. Ne kannattaa oikeasti hankkia mahdollisimman pian. Ja sitten vaikka jos otellaan laskulla tai osamaksulla, niin ihan sama. Ja suolakivilamput. Nämä kolme asiaa on. Mä toivon, että sä hankit mahdollisimman nopeasti. Ja mä en saa mistään näistä provikkaa. Itse asiassa mä saisin, jos mä sanoisin, että earthing.fi/viidakkomies, niin mä saattaisin saada jotain provikkaa. Mutta älä edes mene sinne. Mene vaan earthing.fi. No, jos siellä viidakkomiessä on alempi tai joku. Ihan sama. Mutta oikeasti hankin nämä itseäsi varten. Ja hankin myös sitä varten, että jos me tutustutaan jossain vaiheessa, niin jos me hengataan myös sun tilassa joskus, niin meillä tulee paljon paremmat keskustelut sen jälkeen, kun siinä on se mahdollisuus, siinä on se ionisoitu ja samalla puhdistettu sisäilma. Ja sitten siinä on vielä ne suolakivilamput tuomassa paljon parempaa tunnelmaa kuin mikään telkkari ikinä. Nämä kolme asiaa. Ja mä voin myöhemmin kertoa sitten, että mitä muuta, mutta nämä kolme kannattaa ihan ensin oikeasti hankkia. Ja sitten pystytään bondaamaan tosi hyvin, vaikka me ei oltaisi edes sitä treenattu erikseen. Meistä vaan tulee parempia. Ja meistä tulee niin kuin kumuloituvasti parempia. Ja kaikki se johtaa taas vielä parempiin juttuihin. Ja silleen, että niin.